kuuma tai ei, mä löysin lompakon. Sisällä on kirje, mut se toisen on. Joku kirjoittaa rakkaalle, et kun mä palaan, niin kaikki muuttuu. Voitais rannalle rakentaa, ja meitä mitään ei koskaan tuu ikinä puuttuu. Entä jos kaikki olisi toisin? Kuulen heidän puhuvan. Mä vielä joskus voitan meille miljoonan. Voitais kauaksi matkustaa ja ottaa vähän iisimminkin. Vaikka kaikki on hyvin, silti aina vois ottaa.